Tervetuloa kaikille! Tervetuloa uuden videon pariin! Nyt lähtee Game of Food. Me vastaan Veeti. Katsotaan vaikka meidän kaikkien IG. KPS, kumpi aloittaa? Okei. Kun mä voitin, niin mä siis aloitan. Mä aloitan helpolla eli vipillä. Joo. Juu. Okei, mä teen hintakatti. Joo. Ei. Niin, nyt mä yritän. Ei. Sketsiriidu. Joo, se oli. Nice. Tilatkaa kanavaa, tykätkää videosta. Mun temppu on danssaitu. No. Tehdäänkö barspin? Ei. Lähellä. Ei. No niin, se on 1-0. Eli mä johan. Mitä mies tekee? Mä teen varmaan halfcapi. Tee halfcapi. Se mies odottelee. Joo, mitä sairas. Mutta Niko. Joo. Mä painan tuplavipit lähtille. Joo. Joo. Niko lähtee yrittää. Ei, lähellä oikeesti. Elin pitää vielä äntää tai sitten se on mulle taas. Ei. 2-0. Näille jätkille. Eli mä johan peli. No niin, nyt mun temppu, mä teen Oppo halfcapi. What? Kuuluu varmaan tässä videossa. No. Veetipelun hanke. Joo. Sit haetaan rampi tänne mestoille. Täältä painavas tämmönen jääpä mestoille. Scoot Lukas, seurakaa sitäkin IGs. Se ei nyt valitettavasti tuu tähän videoon, mutta joo. Täällä moi YouTube! Moi YouTube! Ja Nikokin. Haetaan ramppia mestoille. Vai mitä? Scoot Luka tänne kantaa meidän ramppia. Operaatio. Täällä Niko irrottelee näitä tulppeja, kun ruuveja, kun mitä ne on. Ota ne pois vai? Ota ne pois. Joo. Mestoille. Joo. Nyt voidaan pelata peli loppuun, eli se on 2-0. Joo. No, aletaan ottaa nyt niitä kiinni. Joo, oli. Laskettiin. Ai mitä eli? Nyt. Oli. Toi laskettiin nyt tällä kertaa, niin joo. Toi on aika vaikea tehdä paremmin. Niko vähän kaatu. Joo. Uuts. Ei se haittaa. Temppui mielestä, se vaan tälleen. Tälle. What? Joo. Eli yrittää ekan. Sit kyllä. Ei. Mikä se oli edes? Ei. Näillä on vielä riidut käytettävissä. Ei. Eli antaa Nikolle se riidu, eli Niko saa vielä yrittää. Joo! Veti oikein. Hyvä. No niin, mun temppu on hiili tonne ramppiin. Joo.
Ei, lähellä. Jos satanen. Ei. Joo. Mä en nyt keksi muita en. Onko se kessi riidu? Kantaa. Tässä. Mä voin päättää. Vähän mun päätä. Annetaanko kessi riidu? Joo. Annetaan. Nyt oli. No niin, ei lähtee koittaa. Ihmat tauhaa tällä. Ei mennä. Niiko koittaa. Eli jää vikas on 2, niin nyt jos Niko ei saa, niin mä oon voittanut peli. Joo, hiili. Ei! Ei! Joo, no niin, eli se video on siinä. Niko. Niin joo. Iida huusi, että sun pitää mennä käymään. Kiitti kun katsoit video. Nähdään seuraavassa videossa. Moro.